lapset on iloisesti jätetty itkemään päiväkotiin. Päivä voi taas alkaa. Laatikkopyöräkki on toiminut ihan hyvin, paitsi nyt alkaa pakkasilla, niin vaihteet jäätyy. Tekee vähän ikävästä ajaksi. Tätä vlogin seuraamisen tekee varmaan vähän ikäväksi se, että ei mun päivässä oikeasti tapahdu yhtään mitään. Sen lisäksi, että mä nyt istun tuossa koneella ja luen tutkimuksia tai teen omaa tutkimusta ja kommentoin muiden tutkimusta. Niin jännittävintä tässä mun päivässä yleensä on se, että käyn syömässä tai keitän kahvia. Kahvikeitostakin saa vaan äärellisen määrä variaatioita kuvattua, ennen kuin siinä ei enää mitään mielenkiintoista. Tää on kyllä ikävä rajoittama ympäristö siihen nähden, että tää videoiden tekeminen on kuitenkin ihan mukavaa puuhaa. Ja niin kuin tutkimuksikin tehdessä, niin kyllä sitä nyt hommasta kuitenkin tulee parempaa, kun sen tekee jonkun muun kanssa. Kaislankin kanssa mun mielestä meillä tuli ihan hyviä pätkiä tehtyä. Mutta enpä ole hetken ollut Helsingissä, että olisi pystynyt sellaisia tekemään vielä. Täällä toimistollani, jos mä alkaisin tekemään mun appiukon kanssa, kenen toimisto tää nyt on, sen kanssa videoita, niin voi olla, että se homma ei oikein toimisi. Jos mä nyt oon joskus taas oikeissa töissä enkä jatkuvasti etätöissä, niin ehkä näihinkin videoihin saadaan jotain muuta sisältöä kuin tämä ikuinen kahvinkeitto. Ja noin. Päivän jännihetki on ohi. Enää tarvitsisi juoda se kahvi ja tehdä vielä jokunen tunti töitä. Siihen loppu kahvia tämän päivän maailman mielenkiintoisin vlogi.